Joo, haasia päivää. En tiedä miksi on salama päällä, mutta olkoon nyt sitten. Näistä pientä päivitystä nyt näyttääkin jo vähän kivemmalta tää luonto. Ai. Verinen rälläkällä sormeen perkele. On meinaa kipeä. Joo. Mulla on tässä tämmönen projekti. Pitäis tää kosla saada vesille. Se nyt näyttää vielä vähän tämmöseltä, mutta ei tossa oo ku tankki kiinni ja akku kiinni. Sitten likat laitetaan kyllä peseentää ja tietysti bensaakin sinne vähän tarvis vähän bensiiniä. Joo, se on pakko lähteä saunaa lämmittää. Ja mä ihmettä, että mikä hitto tuo äsken kurnutti, mutta täällä on kukaan sammakko. En tiedä, pitäisikö se pelastaa vai mistä se on tullut, että tässä se näyttää mönkillä. Mihinkähän se on menossa, kun ei tässä nyt hirveitä lätäköitä oo. Mihin te olette matkalla? Ei tarvitse pelästyä. Kamalan kokoinen toi on kyllä. Kai se tietää mihin se on menossa. Jostain se on tänne tullut ja johonkin se on myös menevä. No niin, jatkakaa vaan rauhassa matkaa. Täytyy katsoa vaan, että astu sun päälle. Joo, tämmöstä. Kuuma on 24 varjossa. Semmosta. Ei mulla tässä mitään ihmeempiä. Näihin kuvia näihin sammakkomaisiin tunnelmiin. Täältä tää, heippaa.